Miha! Tervetuloa. Kiitos. Kiitos, kiitos. Sä oot yhteisöpedagogi tai opiskelet yhteisöpedagogiikkaa ja sit sä olet myös äiti. Niin miten nämä kaksi asiaa pystyy yhdistämään? No se on työyhteisön kehittäjä jotenkaan aika hyvin, että sehän perhe on tällainen kombo, jota sekoitellaan ja kasataan ja kaikkea yhdistellään, jossa yritetään kompromisseja rakentaa ja kaikkien mielipiteitä soveltaa yhteen, niin se on itse asiassa aika toimiva. Joo. Onko isäntä kannustamassa siellä ruudun ääressä? On. Hyvä. Kyllä, siellä on pari muksua ja isäntä kannustamassa. Hyvä, terveisiä sinne nyt sitten vaan. Isännälle lähetetään muksuille kanssa. Jari, sulla on myös muksuja. Kyllä. Olet kuulemma yllytyshullukaveri, niin onko muksut kenties ilmoittaneet isänsä mukaan ohjelmaan? Kyllä heillä osuutta oli kyllä, mutta ne on ihan itse ilmoitettu. Tuubansoiton alkeethan ei ole ihan yksinkertaista opeteltavaa, mutta meidän ohjelmassa niihin riittää ihan vaan yksi tällainen opetusvideo. Katsotaan se. Kaksi kilpailijaa vastaa vuorotellen yleistietokysymyksiin. Väärän vastauksen jälkeen arvotaan, kuinka monta jättituuban venttiiliä kilpailija joutuu painamaan alas. Yksi kohtalokas venttiili töräyttää ilmoille lastin tahnaa ja lähettää kilpailijan laulukuoroon. Voittaja etenee sokkotuoleihin. Ja sitten alkaa soitanta. Kappaletta voi olla tänään vaikea tunnistaa, sillä mitä paremmin te pelaatte, niin sitä harvemmin tuupa törähtelee. Meikäläinen hoitaa tänään tämän visailupuolen ja sitten Aku siirtyy Sirpa Viljamaaksi, ihan muina Sirpa Viljamaina tonne. Jos sä olet mulle Jorma Pulkkinen, niin mä olen sun Jorma Pulkkisessa. Viljamaan Sirpas. Kyllä, Jormalle ja Sirpalle paljon terveisiä. Nyt meidän nuoremmat katsojat tässä vaiheessa eivät yhtään tiedä, mistä on kysymys ja vaihtoivat kanavaa, mutta... Kyllä, mutta voitte myös googlettaa, tämä on sivistysohjelma. No niin, googlettakaa Jorma. Ja Sirpa. Satu, me aloitetaan sinusta, koska tuuba näyttää osoittavan sinne päin. Oletko valmiina? En, mutta joo. Hugh Jackman, Kate Blanchett ja Kylie Minogue ovat kaikki syntyneet samassa maassa. Mutta missä? Mitähän mä sanoisin vaikka, että... Yhdysvallat. Toi hermostunut nauru oli paikallaan, koska valitettavasti vastauksesi on väärä. He ovat syntyneet Australiassa. Joo, niin tietenkin. Tämä tarkoittaa sitä, että pyydän Aku sua ihan muina Viljamaan Sirpoina sitten pyörittämään onnen pyörää. Ja meit! Pyöritä ykkönen. Ja se on ykkönen! Mahtavaa! Sieltä valittava vain yksi venttiili. Tämmönen onnenpyörä olisi kasinollakin kätevä. Ja matka jatkuu, ei hätää. No niin. Sitten käännetään tuupa kohti Jaria ja niin jännittävä tunnelma, että sanon vaan, että hei Jari. Jari, ensin ajoin shopperilla, sen jälkeen endurolla ja lopuksi supermotolla. Millä kulkuneuvolla liikuin? Mikäs tämäs voisi olla? Vastaan moottoripyörä. Vastaat moottoripyörä ja vastauksesi on täysin oikein. Onko Jari moottoripyörämiehiä? Haaveilen sellaisesta, mutta kun on kaksi lasta ja työssä käyvä, niin lapset kyllä varmistaa pitää sen, että... Pitää pois vai? Niin, raha ei jää semmoiseen hienoon harrastukseen. Ymmärrän. No mitä jos tänään voitat, niin onko voittorahoille, niin annatko lapsille vai hankitko chopperin? Kyllä, minä taidan sitten sen pyörän hankkia kyllä. No niin. Ehdottomasti. Lapsille terveisiä kotiin, että isi tuo sitten karkkia. Kaupasta. No niin. Ja sitten mennäänkin... Tuupalla taas sinne Sadun suuntaan, niin kuin tuo oleva. Satu, jännittääkö? Jännittää. Hyvä. Voin olla steamer, americano tai cortado. Mikä juoma olen? Juoma. No, veikkasin, että se ei ole kylmä juoma, että se on kuuma juoma, niin mä sanoisin, että kahvijuoma. Kahvi. Näin sanot, että se olisi kahvi. Kahvinhan uskotaan löytyneen muuten Etiopiassa jo 800-luvulla. Ja vastaus on muuten myös oikein.
sitten tuuba kääntyy Jariin. Kuuletko, kun tää on muuten tämmönen ruosteinen tuuba? Tää on niinku englanniksi rusty trombone. Jari. Ne ylläpitävät kehon nestetasapainoa, suodattavat verestä kuona-aineita ja niitä tutkiva lääketieteen haara on nefrologia. Mikä sisäelin on kyseessä? Voi että, mikä ihme se voisi olla? Nyt ei heti tuu mieleen kyllä ainakaan. Ootapas. Mene arvaukseksi, mutta vastataan suolisto. Eli vastaat suoliston, eli suolisto pitäisi yllä nestetasapainoa ja suodattaisi verestä kuona-aineita. Ja tutkiva lääketieteen haara olisi nefrologia, ei nekrologia, vaan nefrologia. Näin arvata. Joo. Siinä on vähän eroa, nefro ja nekro. Oikea vastaus olisi ollut munuaiset, eli vastasit valitettavasti väärin. Olisi pitänyt tietää. Suomessa muuten tehdään vuosittain 200 munuaisen siirtoa ja vuoroon odottaa noin 350 potilasta tälläkin hetkellä. No niin, ja ykkönen. Hienoa! Ei tullut mitään. Ja sitten tuupa kääntyy Satuun. Välillä liikun kaljuunalla, joskus lotjalla. Viimeksi matkasin proomulla ja seuraavaksi korvetilla. Millä kulkuneuvolla matkustan? Voiko sanoa, että laiva? Kyllä voi sanoa laiva ja kannattaa sanoa, koska se on ihan oikein. Sitten Jari. Dua Lipa, Lily Allen ja Emily Sandé ovat kaikki lahjakkaita laulajia, mutta heitä yhdistää myös kotimaa. Mistä maasta he ovat kotoisin? Jaa, menee taas arvoksi, ei mitään kärryä, mutta jostain, mistä tuotetaan paljon musiikkia. Vastaan Yhdysvallat. Vastaat Yhdysvallat vallat, ja se on valitettavasti väärin. Oikea vastaus on ollut Iso-Britannia. Ja Aku laittaa kuletin pyörimään ja kakkoseen jäi tällä kertaa. Jännitys tiivistyy.